No niin, moro moro. Tänään lähdetään Askon kanssa vähän haastaa ittiä ja 24H-golfi on tänään. Tosiaankin hyväntekeväisyystapahtuma, lähdetään keräämään rahaa Oulun golfkerhon junioreille. Ja meitä on tässä isompi porukka, meitä on koko ajan kentällä semmonen 6-8 henkeä, 2 lähtöä siinä. Pöydeestä tosiaankin niin rahaa menee junnuille. Oulun golfkerho on rakentanut siihen minulle ja Askolle pienen tämmösen joukkuekisaa, jota me lähdetään nyt sitten kuvaamaan ja seuraamaan, että miten tää tulee menee. Eli ollaan täällä OKK Sviitissä, mikä tänne on rakennettu. Ihan siistit mestat täällä. Kumman joukkue tekee enemmän pöydejä, saa arpoa omalla kanavalla tämän sviitin. Kyllä. 9-9 käyttöä. Siinä oli vissiin pari pelilippua ja auto, niin auto kuulu kanssa. Ei oo meidän pöydit pelkästään ratkaisen, vaan aina ketä pelaa siinä meidän lähössä, niin niitten pöydit lasketaan kanssa. Ja sä et ilmeisesti koko 24H-ta mennä pelata. Joo, minä en pelaa. Tässä on 2 viimeistä yötä tullut nukuttua niin huonosti, että 2 yön yhteistuntimäärä on 5 tuntia. 1 kierroksen nyt illasta ja sitten käy yön nukkumassa ja aamulla 6:30 on taas lähdössä mukaan. Että 2 kierrosta jää yöllä pelaamatta. Itse arvelin pelata koko 24H ja lähdetään koittamaan kävellen koko setti. Viime vuonna olisi ollut jo tarkoitus, mutta oli niin karmia keli. Mä oon tehnyt siitä video, löytyy mun kanavalta. Käy liikasen, jos et oo kattonut. Tänään on vähän armollisempi keli, mutta 24 tuntia. Mua ei... Siinä tulee ehkä semmonen 5 kierrosta on meille suunniteltu. Mä laskin, se on 90 reikää. Mua ei se matka niin pelota. Armeijassa on tullut kuitenkin marssittua 60 kilsan marssi ja on juossut yhden maratonin. Mutta mua pelottaa se aika. 24 tuntia jalakoilla on aika pitkä aika. Se arvontahan tosiaan tapahtuu sitten voittajajoukkueen kanavalla jonkun kommentoijan kesken. Elikkä jos meikäläinen voittaa, niin se tapahtuu mulla tässä, jos Asko voittaa. Joten jätä jo nyt kommenttia. Ja mä haluan, että jätä kommenttia meikäläisen lyöntikeskiarvosta näille 5 kierrokselle, mitä ollaan suunniteltu. Pelataan kyllä enemmänkin, jos vaan aika sallii. Mä ite lähden tavoittelemaan 85 lyöntiä keskiarvolta. Se on aika kunnianhimoinen, mutta eihän siinä olisi mitään järkeä asettaa mihinkään 95. Kyllä se 85, niin sitä lähdetään puristamaan. Jätä kommenttia, paljonko sinä veikkaat. Jätä vaikka suoraan jo tässä vaiheessa myöskin, että meneekö se nyt jalan vai ei. Ja kato sen jälkeen vasta video loppu. Mutta meillä on kohta tuossa startti. Tällä kertaa vähän erilaisempi video. Toivottavasti pidä. Asia on hyvä lähteä. Pikkusen jännittää. No niin, Asko. Se mie. No niin, meikän porukka on startannut. Elikkä meitä on tässä lähössä Karvosen Teemu, joka viime videolta varmaan muistattekin. Teemu aikoo pelata kans koko 24. Sitten on Golfliitolta tullut kaveri Hannu Paatelo pelaamaan 3 kierrosta. Ja sitten on Päivi Jaakkola. Ja en ole ihan varma, oliko 1 vai 2 kierrosta tähän. Ja meikäläinen tosiaan nakkas päkiin tonne auton perään ja lähden kävelleen. Lähdetään kirjoittamaan tää ensimmäistä kierrosta. Lasketaan pöydejä ja seurataan tilannetta, kumpi joukkue pärjää. Ja katellaan taas jossakin vaiheessa lissi. Kyllä. Hyvä oli tarjous. On hyvä.
No niin, moro. Moro, moro. Kolme väylää, kolme on menty ja ei vielä ole pöydä. Ei ole tullut. Ja kyllä lämpenee. Kyllä. Viime vuonna oli pikkusen vaikeampi keli. Joo, keli on nyt niinku aivan loista. Kyllä, ja eikö me 24 tuntia mennyt? Kyllä me mennyt. Kyllä me mennyt. Ja hymy on vielä huulilla. Katsotaan tätä, niin tuossa puoleen yö aika. Sehän vaan levenee hymy tässä. Kyllä. On se mukava. On se mukava. Ja nyt niitä pöydejä. Kyllä. Meidän pitää saada tänne meidän kanavalle arvattavaksi se sviitti, eikä asko. Nyt ruvetaan tekemään. Sieltä tuli. Tule takas. Noni. Onko siinä number one? Ai. Oli Henkka hyvä. Hyvä putti. Ois maistu. Ei se oo seneekin. Pitäis olla hyvä. Muuten aivan loista. Oli Pävi hieno lyönti. Mene! Kyllä! Hyvä. Sieltä aukis. Yes. No niin, nyt haseukko on poksahti aukin. Nyt sitä ei estä mikään tässä. No niin, ketsuppipullo on nyt auki. Kyllä. Ensimmäinen, mutta ei viimeinen. Ei todellakaan. Nyt näitä rupiaa tulee. Hyvä Teemu, se pitää meidän porukkaa pystyssä. Toppas siihen vähän aikaisemmin kuin aattelin. On hieno. Birdi on lähes annettu, Eaglekin menee. Ai. Ei oo hirveesti pöydejä vielä näpsy. Ei, lämmetään. Päivikin rupeaa tekemään. Kaverilla on kaksi ja meillä on yksi. Okei. Kyllä. Kyllä! Kyllä! Kaverilla on 4 ja meillä on nyt 3. Monta sä meinaat vielä tehdä tänne? No, pari. Pari? Sä et pelatko tämän ysi ennen? Niin. Kyllä, se on aika tiukka, mutta kyllä mulle passaa. Ehdottomasti. Päivi huono. Ui! Kyllä! Ui! Ja kyllä! Kyllä! Hienoa. Käännä vaan vielä vasemmalta. Aivan keskellä välää.
No niin, eka kierros on takana ja suunnitelman mukaan 4 vielä eessä. Kaverilla on 10 pöröä, meillä on 6. Kaverilla on vielä 1 väylä pelaamatta tuossa, eli Askon joukkueella. Katsotaan, lähdetään huoltohommiin. Mä voisin sen jälkeen vähän pikkusen avata, että mitä mulla on messissä etes tämmöiselle rupeamalle. Mutta eihän vielä yhden kierroksen jälkeen tunnu yhtään miltään oikeesti. Yhden pörön vaan sai ite räpästyä, mutta onneksi siinä Teemu alkoi ihan urakoimaan 4 ja Päivi upotti 1. Päivillä oli kyllä paikkoja, se kyllä tulee tonne aamun kierrokselle sitten, niin niitä alkaa tipahtelee sitten. No niin, kakkoskiekka startattu. Nopea huolto oli tossa. Elikkä vetäisin pastat naamariin, vaihoin sukat, lataisin vähän virtaa näihin koneisiin. Mulla täällä on messissä, mä otin vähän kuvia, niin 5 ruokaa, 3 kanapastaa ja 2 kinkkukiusausta. Tuommosia sokerillisia juomia, energiajuomaa, sporttijuomaa. Sitten oli pähkinää, banaania ja vähän suklaapatukoita, niin tulee hyvää mieli. Ei mitään älytöntä, mutta nyt lähdetään tekemään pöydejä, nimittäin Asko lähti nukkuu ja sen porukkaan lähti tuosta meidän eellä. 3 kaveria lähti kulkemaan ja ne on pelimiehiä. Niitten jätkien tasuri laskettuna yhteen varmaan sama kuin meikällä. Ja Päivi hyppäs pois ja Sami tuli messiin. Viime videolta reikäpeliä pelattiin Samia vastaan, niin lähdetään tekemään tulosta. Oi, mega. Ei petrooli. 3 väylää pelattu. Meillä 2 pöröä ja kaveri on pelannut 1 väylä enemmän, niillä on 5. Tai 4 ja 1 iikeli. Hienoa. Tällä hetkellä jos Suomessa haluaa pelata hyväkuntoisen kentän, niin katipuu. Joo, se on aina. Kyllä. Älä tuo. Ketsuppi pullo. Se on jo vähän järkevämpi, mutta vieläkin se kiään. Kaveri johtaa 7-3. 9 reijänä. Millä me nyt tämä... Millä me nyt... Pöydessä. Niin. Aletaan tekemään pöydän. Silläkö se tota sottu? Ei se muulla. Ai niin joo. Sami on luvannut mulle 4 tälle kierrokselle. Ja 9 vielä on eessä. Mä en osaa laskea nyt. Me osataan. Aurinko alkaa nousee ja kohta lämmittää. Niin... Kyllä, kello puoli 22. Hieno! Kyllä! Tamo! Toinen lapaa syöttö. Nyt voi sanoa, että tuli taas lapaa. Tuli syöttö lapaa. Tuli lapaa syöttö, kyllä. Ja sieltä toinen. Menee.
Hyvä oli. Kun se sillä niinku jännittää. Mene. Milloin se? Mene. Ei se kaukaa mennyt. Ei mennyt kaukaa. Ei. Ensi kiekalla sitten. Niin, enkä mä tehdä yhtä. Niin sä lupasit 4. Ei ole huono. Kaksi rundia takana ja kaveri tekikö ne 11 ja me tehtiin 4. Ollaan kokonaistilanteessa aika paljon jäljessä, pitää laskea. Nyt huoltohommia. 10 tuntia on pelattu ja 2 kierrosta menty. Että aika hittaasti, mutta tosiaan kun meikäläinen on kävellyt tässä koko ajan, niin kävelyvahti ollaan menty. Teikkat siinä, käydään huoltaa vähän ja jatketaan. No niin, nyt on huolettu ja kolmonen lähtee. Vieläkö jaksa? Kyllä sitä jaksaa. Tiimit vähän vaihtu, Turpeisen Jaakko tulee meille nytte. Pikkusen liikaa teitte äsken pöröjä. Jospa se tasoittus nyt. Niin, nyt lähdetään tasoittelemaan. Elikkä tilanne nyt tällä hetkellä Asko vettää unia, mutta Askon joukkue johtaa 23-10. Elikkä 13 pöröä on nyt eroa tässä. Lähdetään pöröjahti, eikä se muu auta. Lintumettä. Kyllä. Läheltä ne menne. Koko päivä. Sä oot nyt ruvannut kahdelle kiekalle 8, eli sulla on vielä 7 piikissä. Joo, vähän kiire voi tulla. Nyt ruvetaan tekemään. Kyllä. Ketsuppipula auki. Kyllä. Oi. Kyllä. Sami rupee snakkaa. Kyllä, sieltä toinen. 30 saatiin tällä ysillä. No joo, vähän saatiin kaunisteltua. Kyllä. Meikäläinen vielä jäi. Tuohan tuossa vielä 9 reikkää ees. Tilanne on kokonaistilanne on 30 Askon joukkueelle ja 13 meille. Ja nyt tehtiin pieniä muutoksia. Me pelataan nyt Samin kanssa kahdestaan ja tuolla edellä menevä porukka pelaa meidän laariin ja Asko paukku paikalle. Jatkaa videotekemistä ja siellä pelaa sitten pari kaveria sen kanssa. Koitetaan saada tasoitettua vähän tää tilanne. Pikkusen niin alkaa vähän sillä niinkö. Nyt on nimittäin 12 tuntia menty. Ja kello sanoo, että 25 kilometriä kävelty, niin jalakoissa ei tunnu vielä ollenkaan, mutta alkaa vähän niinkö kroppa jäykistä. Että ei tuota lyömistä enää niin vetriä olua tuu. Mutta ei se silti tarkoita, että niitä pöydejä ei. Ei, kyllä. Niitä paikkoja on ollut koko ajan. Kyllä. Ruvetaan vaan upottaa. Hyvä näköinen. Hmm.
Paljon parempi. Ai. Paska lyönti mun tälle välle. Ei, se on paras linja tulla tälle lipuulle. Käänny. Yes! Siellä! Come on! On jotakin mietteitä. Peli vaan kiristi. Miltä nyt tuntuu? nyt tuntuu siltä, kun olis pelannut 13 tuntia putkaa. Ja 30 kilometriä. Kyllä ajattaa. On hyvä. Joo, sikaa hyvä. Aivan sikaa hyvä. Elää osu niihin. Ei osu. Se on muuten ihan sikaa hyvä. On aika hyvä. No, hyvä putti oli. Osei leppoa. Ai. Hieno. Vittu. Ei. Oli niin lähellä. Tiedätkö mitä? 41 plus 34, paljon se on? 75. Se on mun personal best. Se on vittu. Jos se menee. Omaa elämää ennätys. Tässä 30 kilsaa kävelty ja... Vaatii 12 tunnin lämmittely. Kaksi alle, tämä 9 reikki. En ois ihan uskonut. Ja tuossa oli vielä useampi birdi, mitkä ei tipahtanut, mitkä jäi ihan vierestä. Siinä pikkutentulla tuurilla olisi ollut aivan käsittämätön, no, mutta ei tuossa... Viimeistä. Niin, nuo kaksi viimeistä. Niin ne olisi ollut ihan naulettavia. Mutta aika käsittämätöntä. Nyt ollaan oltu herreillä. Paljonko kelloa? Nyt mä oon ollut hereillä 24 tuntia, kun aloitin työt 8 aamulla. Tein työpäivän ennen kuin lähdin tänne. 30 kilsaa kävelyä, 54 reikkiä golfia ja personal besti siihen väliin. Ai, kyllä maistuu. Ehkä siinä nyt pikku huolto ja sitten taas uudestaan tuu. Oi. No niin, tauko on pietty ja eka väylläkin pelattiin. Asko johtaa aika ankarasti. 31 taisi olla ja meillä 17. Meikä on ihan leijuu pilivissä tuo ennätyskierroksen jälkeen, mutta koitetaan pelata tiukka kierros tästä. Ai. Se ei ollut pitkä pöydä. Kyllä biis. On hieno. Hyvä topi. Ei se aivan surkea yritys ollut. Kyllä. 34 kilsaa käveltyä. Nyt ekan kerran alkaa tuntua jalakoissa vähän sen siltä, että jotakin on tehtykin. Selkä on ollut kyllä jumissa pitempään, mutta ei väsytäkään, mutta nyt ollaan ekan kerran tuntuu vähän jaloikossa semmonen, että on mukava istaa. Että. Ajattelin jo vähän tuossa, että sen verran väsyy, että kyllähän tämä kohta varmaan alkaa olla ohi, niin ei ole ennen kuin 8 tuntia jäljellä. Ei, normi työpäin. Kyllä, vähän alkaa jutut loppuun kesken. No tässä on. Kyllä, pari pöydiä sisään, niin piristyy kummasta. Kyllä. Kyllä. Sieltä ekaa. Mistä tuo? Ei oo ennen kuin 9. Jees. Tuo
mun kiveen päätikin pyydä. Sitten tajuu. Hieno. Niinpä. Jäi vissiin tuossa äskessä pörössä putti näkemättä ja tuulevikset tuli vaan kameran äskeiselle tein pörröön. Ja nyt tuolla on pörröpaikka. Nyt mä käyn naulan tuo, se nähdään seuraavassa klipissä. No niin, Teemu, jokohan sä saisit tuon laitettua. Ja sieltä pöydi. Kyllä. Ei pöllempi tarvitse. Ei saa. Viimeinen kierros lähtee. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Aikalleen voiton puolelle. Vieläkö jaksa? Meidän pitäisi nimittäin tehdä aika monta birdia. Kaverilla on 40 ja meillä on, mitä mä sanon, 24. 16 ero. Mutta ei me luovuteta vielä. Katsotaan sitten, kun niin tullaan maaliviivalle, niin katsotaan sitten, että mikä se tulos on. Mikä kiekko? 1:30 on kello. Vähän väsyttää. Sangin kakkosväylä. Sen 2 palloa vette. Nyt on olo semmonen, että tästä tulee pitkä kierros. Jos oot tykännyt tästä meidän meiningistä, mehän ollaan tosiaankin hyvän tekeväistä täällä tekemässä Oulun golfkerhon junioritten hyväksi, niin sulla on mahdollisuus auttaa myös pienellä lahjoituksella. Siellä oli 10, 20, jotakin tämmösiä mahdollisuus tuolla Oulun golfkerhon verkkokaupassa tehdä pieni ostos. Auttais myös meitä, kun heille ollaan täällä rahaa keräämässä. Mutta jos sen teet, niin kiitoksia tosi paljon ja lähdetään kirjoittamaan tämä tarina nyt loppuun. Jee! Läheltä ne menne. Jäppis duu. Kyllä. Jäi oottelemaan tuohon. Hieno. No niin, viimeinen ysi on tartannut. Meikäläistä ei äskeisessä birdie-pätkissä paljon näkynyt. Olo on kuin onkin madolla ja peli on aivan katastrofaalista nyt. Ei tästä tuu mitään. En ole luovuttanut. Kaikki tilanteet koitan pelata viimeisen päällä hyvin, mutta se ei vaan nyt tuo pallo tottele mua. 50 lyöntiä tuo etuysi. Viimeinen 2 tuntia käynnissä, 45 kilometriä kävelty. Alkaa jo pikkuhiljaa paikkojakin vähän kolottaa ja hiertämään ja tulee kaikkia tämmösiä pitkän matkan ongelmia. Nyt ei auta enää kuin sinnillä, vaan tuossa Topi jo kysynyt useamman kerran, että joko hyppäät autumme, että en. Ei enää pysty. Olipa luokata. Ei se ollut siellä päin. Annettu. Sangin 18 väylä. Kello on varttia vaille 6. 24 tuntia ihan justiin kuluun. Kilometrejä 49 ja rapiat ja kaikki kävellen. 5 kierrosta golfia mukavien ihmisten kanssa. Hyvän asian puolesta. Onhan se on ihan mukava päivä. 4 kierrosta golfia menee aivan kevyesti. Mutta 5 on se aika, mutta se oli mulle se petoli. Asko se varmaan vei tämän meidän skapaan. Hyvinkin todennäköisesti. Hyvä, Topi. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.
No niin, se on nyt ohi. Löytyi toisenkin joukkueen kapteeni Asko. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Oli se aika suveneeri. Mä vähän ynnälin tuossa, niin vielä ei ole viralliset tilastot julki, mutta se on joku 47-27, joku tällaiset luvut, että aivan selvästi kyllä meni sulle. Sulle, mutta aika mukava päivä, tai oli. Vuorokausi on ollut kyllä tässä. Että. Kyllä, eilettään kun lähdin pojan kanssa ajelemaan kotiin täältä yöllä, lyhyille yöunille, niin Matiaskin tuumasi, että oli kyllä elämäni hauskin kierros, mitä se on pelannut golfia. Että peliporukka oli hyvää ja tapahtuma semmoinen tosi yhteisöllinen juttu, että minusta ainakin oli tosi hyvä. Kyllä. Ensimmäistä kertaa olin mukaan. Ja tosiaan arvonta, mistä puhuttiin aluksi, niin se nyt järjestetään Askon kanavalla. Eli käy nakkaa Askon kanavalla 24H-golfi-videoon kommenttia, niin voit voittaa tuon palakinnon. Ja käy myös tilaa Askon kanava ehdottomasti. Mä äsken ynnälin tuossa omia lyöntejä, niin 424 lyöntiä yhteensä. Ja viimeinen tuo kierros oli 96 lyöntiä, joka nostatti sitä lyöntikeskiarvoa valtavasti. Mutta lyöntikeskiarvo oli tarkalleen 84,8. Eli ei huono. Pikkusen alle meni sen tavoitteen. Kyllä. Pyöristähän kyllä pyöristettää siihen 85, että päästiin ne tavoitteisiin ja rikottiin omaa personal best 75. Kyllä nyt aika on ollut aika siistejä juttuja kuitenkin. Oh. Aivan mahtavaa. Teikkaat siinä. Katellaan taas ensi kerralla jotakin. Moro.